Stora Enso kertoi maanantaina sulkevansa paperikoneen Oulussa. Alkaako tästä kenties paperikoneiden uusi alasajo? Markkinaraadissa keskustellaan tänään, että miltä metsäteollisuus näyttää nyt ja miten pärjätään myös tulevaisuudessa. Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa metsäalan konsultti Rainer Hedblom. Hyvää huomenta. Huomenta Taaleri Kapitaalin johtaja Timo Jaakkola sekä huomenta. Kauppalehdestä toimittaja Antti Mustonen. Hyvää huomenta. Niin, miten te otitte vastaan tämän alkuviikon Stora Enson uutisen? No, positiivista siinä on se, että jälleen kerran tehtaan tulevaisuus jatkuu. Siinä muutetaan tehdasta vastaamaan muuttuneita markkinoita. Eli minun mielestä tässä ei mikään ala eikä mikään lopu. Eli tämä on sitä, jossa jatkuvasti parannetaan tehtaiden tuotantorakennetta markkinoiden mukaan. Tuliko yllätyksenä? No ei sikäli, että jos katsotaan markkinakehitystä, niin Eurografin statistiikan mukaan viime vuonna tämän päällystetyn hienopaperin kysyntä tai toimitukset Euroopasta laski melkein 10%, joka on yli 500 000 tonnia vuositasolla, että sikäli tässä yhtiö vastaa tähän tilanteeseen osaltaan. Takavuosina on saanut aika paljon uutisoida paperikoneiden sulkemisia ja tämä on niinku jatkumoa sille ja ei siinä mielessä yllättänyt. Myönteistä on, että on sellaista ketteryyttä toimialalla, että pystyy niinku näkemään sen tulevaisuuden. No nyt oli kyseessä yksi kone. Miten näette, jatkuuko tällainen kehitys muiden paperikoneiden osalta? Se jatkuu samalla tavalla, että samalla kun suljetaan sitä kapasiteettia, jossa markkinat pienenee, niin lisätään sitä kapasiteettia, jossa markkinat kasvaa. Siinähän nyt suomalaiset on olleet aika hyviä. Rakennemuutos, joka on täällä Suomessa hoidettu, niin on hoidettu esimerkillisesti. Kun vertaa esimerkiksi vaikkapa Kanadaan, jossa tehtaita sitten suljetaan ja mitään uutta ei tapahdu. No miten ihan työllisyyden näkökulmasta nyt siellä sitten tietysti ilmoitettiin jätti YT:stä, niin näetkö, että... Se on tietysti aina ikävää, mutta tässä niin kun ajatellen tätä rakennemuutosta, niin se on se positiivinen puoli. No tuoko tämä rakennemuutos uutta työtä vai viekö se sitä vaan mukaan? No se tuo siinä mielessä uutta työtä, että silloin kun mennään uusille toimialoille, niin siellä luodaan myöskin sitten se kasvun pohja, josta pystytään ponnistamaan sitten vielä lisää eteenpäin jossain vaiheessa. Niin nythän tehdään iso investointi kuitenkin sitten pakkausteollisuuden puolelle, jossa kysyntä kasvaa. Että se on ollut hyvä valinta näiltä yhtiöiltä ja näyttää jatkuvan. Mikä tämä ajoitus on tällä hetkellä? Tehdäänkö tätä nyt niin kuin pakon edessä vai etukenossa vai... No en mä tiedä, sitä on hyvin vaikea sanoa niin, mutta sitä tehdään kuitenkin suunnitellusti. Ja se on se ehkä se paras puoli, että silloin kun se tehdään suunnitellusti, niin silloin on myöskin aikaa miettiä, että mitä sitten sillä tehtaalla tehdään seuraavaksi. Että jos joudutaan tekemään pakon edessä viime tipassa, niin sitten tämmöiset hyvät suunnanmuutokset, niin kuin tässä Oulun tapauksessakin tapahtuu, niin ne jää tekemättä. Juuri näin. Itse asiassa hintakehitys on ollut kohtuullisen hyvää ja ehkä just siitä syystä, että kapasiteettia on kuitenkin hoidettu sillä tavalla, että nämä alasajot on tehty niin, että pystytään säilyttämään myöskin se markkinatasapaino sellaisena, että bisnes ei muualla sitten heikkene. Paljon opittu, siis suomalainen metsäteollisuus on 2000-luvulla niin kuin oppinut tosi paljon tekemään ja joustamaan ja kyllä varmasti sillä työntekijäpuolella on kanssa semmoista niin kuin ymmärrystä nähdä tämä kokonaiskuva. Kaverilta tuli viesti Oulusta, että hän ajatteli, että tämä olisi eläkehomma ja asuntolaina on, mutta kyllä tässä niitä kasvun oraita on ja mahdollisuus ehkä saada kuitenkin työpaikka jatkossakin. No kuinka monta paperikonetta Suomeen sitten jää? No siis kannattaa muistaa se, että tässä yleensä menee aina paperikoneet ja kartonkikoneet sekaisin. Että sillä nyt on sinänsä suurta merkitystä, että kuinka paljon niitä koneita jää, kunhan me siirrytään sinne oikeaan tuotantosuuntaan. Ajatellaan nyt sitä esimerkiksi, että sellua
markkinasellua tuotettiin 2009 1,5 miljoonaa tonnia, nyt me ollaan lähellä 4 miljoonaa tonnia. Ollaan siirrytty kartongin tuotantoon, linerin tuotantoon, pakkauspapereiden tuotantoon. Se on se olennainen asia, että siirrytään niihin lajeihin, joissa on kasvua ja joissa on kannattavuutta. En muista historiassa semmoista aikaa, milloin suomalainen teollisuus olisi ollut näin kovassa kunnossa sekä kannattavuuden että taseensa osalta. Joo, nämä on siis UPM:llä on nettokassaa ja Stora Enso, Metsä Group, heillä on niukin naukin nettovelka positiivinen. Et kannattavuus ei ole koskaan ollut näin korkealla tasolla. Kyllä nämä on erittäin vahvassa tilanteessa. Mites sitten, no Kotkassa onnistuttu, tässä konvertoinnissa, Varkaudessa onnistuttu, ja nyt on rahaa kassat täynnä, niin onko riskinä, että tehdään jotain älyttömyyksiä? Joskus historiassa suomalainen metsäteollisuus on tehnyt kaikenlaisia seikkailuja. Nythän on mahdollisuudet tehdä myöskin suuria onnistumisia, että resurssit tehdä oikeastaan ihan mitä tahansa, niin ei ole koskaan ollut paremmat. Toivottavasti nyt onnistutaan tekemään taas hyviä valintoja. Kyllä. Niin, mitkä ne hyvät valinnat olisivat? No tässä on hyviä valintoja tehty. Hyvä esimerkki on sellu, joka on erittäin hyvin kasvava välituote, josta ennen vanhaan tehtiin paperia, mutta nykyään tehdään kymmeniä erilaisia tuotteita. Ja sellubisneksen menestys on ollut kyllä erittäin hyvä nyt viime vuosina. Siellä on kasvumahdollisuuksia. Yhtenä esimerkkinä nyt on esimerkiksi tämä liukosellu, siis tekstiileihin käyttävä sellu. Ja niitä mahdollisuuksia, joissa korvataan esimerkiksi muovia pakkauspapereissa, niitä on vaikka kuinka paljon. Erilaisia voimapapereita, paperikassit, paperipussit, ne on kasvavia tuotteita. Siellä on paljon sellaisia mahdollisuuksia, joissa pystytään tekemään kasvun askeleita. Ei ne välttämättä tarvitse olla suuria, mutta onhan toki niin, että esimerkiksi nämä selluinvestoinnit, onhan ne ollut valtavan isoja satsauksia, jotka ovat onnistuneet. Tuo tekstiilipuoli on todella kiehtova puoli ja kasvuala ihan varmasti. No katsotaan lista maailman suurimmista metsäyhtiöistä. Siellä Stora Enso ja UPM 4-5 liikevaihtoa siinä 10 miljardin luokkaa. Niin ovatko nämä asemat ikään kuin sementoitu vai voiko mikään horjuttaa, että ollaan kuitenkin näin hyvin pärjätään? No tämähän on vähän näkökulmakysymys sikäli myöskin, että jos tähän lisätään hygieniatuotteet, niin tähän ilmestyy sitten muitakin isoja yhtiöitä listalle, mutta näihin, mitä nämä meidän kotimaiset yhtiöt tekee, niin kyllä ne on erittäin hyvissä asemissa, mutta aika pitkää liikevaihto on ollut siellä 10 miljardin tuntumassa kummallakin näillä UPM:llä ja Stora Ensolla. Mikään ei pysy paitsi muutos. Eli ei nämä tällaiset listat kauhean pitkään elä tällaisina, että joitakin muutoksia tulee aina tapahtumaan. Kannattaa muistaa, kuinka voimakkaasti esimerkiksi International Paper on muuttanut itseään, kuinka paljon Westrock on kasvanut viime vuosina. Eli nämä listat muuttuu. Eli miten kovaa kisaa suomalaiset yritykset joutuvat käymään tänä päivänä? No kovaa kisaa. Tämähän on kansainvälinen kova kisa, jossa täytyy olla hyvässä kunnossa ja siinä mielessä pitää aina pystyä joka vuosi juoksemaan vähän kovempaa. Mutta se, mikä on olennaista, kun katsoo näitä yhtiöitä vertaa suomalaisiin, niin suomalaiset on erittäin hyvässä kunnossa tehdä liikkeitä ja jatkaa investointeja. Toinen on tietysti tuo toimintaympäristö. Metsäteollisuus aina siihen viittaa, että se toimintaympäristö pitää olla ennustettava ja niin kuin sopiva teollisuuden alalle. Kai se myös on sitä tällä hetkellä Suomessa. Niin, miten kilpailukykyinen metsäteollisuus on? Suomessa asiat on hyvin. Siis tällä hetkellä meillä on erittäin kilpailukykyinen teollisuus. Meillä on toimivat puumarkkinat. Meillä on erittäin hyvä infrastruktuuri metsäteollisuudelle toimia. Se on niin kuin keskeistä on, että poliittisilla päätöksillä
pystytään pitämään tämä toimintaympäristö ennustettavana ja kunnossa. No nyt kun tässä vaalit lähestyy, niin tietysti monet teemat ovat pöydällä, josta väännetään ja käännetään. Metsien hakkuut ovat olleet yksi kuuma puheenaihe, varsinkin tässä isossa kuvassa ilmastokeskustelussa. Kiistellään siitä, että voidaanko hakkuita lisätä vai pitäisikö pysyä samalla tasolla. Niin, mikä on teidän näkemyksenne, onko hakkuita varaa lisätä? No jos metsä kasvaa sen 104 miljoonaa kuutioa vuodessa, niin eikö siinä ole se 30 miljoonaa kuutioa? No se on siis niin, että ensinnäkin meidän kestävä hakkuumäärä nousee 84 miljoonasta kuutiosta 93 miljoonaan kuutiometriin. Eli meidän täytyy tietysti toimia kestävyyden rajoissa. Mutta sekään ei ole se luku, jota pitää tuijottaa. Nimittäin siellä on markkina, siellä on myyjät ja ostajat. Ja se määrittää sen tason, missä pystytään järkevästi toimimaan. Ei me olla koskaan sillä korkeammalla tasolla toimittu, vaan se jää aina sen kestävän hakkuusuunnitteen alle sen takia, että se markkina toimii, niin miten toimii. Ei tässä nyt minusta kauheasti poliittisia päätöksiä tarvita siitä, että kuinka paljon hakataan, annetaan kestävyyden periaatteiden toimia ja annetaan markkinoiden toimia. Eli ei olisi tarvis markkinoiden näkökulmasta lisätä hakkuita? Okay. Markkinoiden näkökulmasta lisätään hakkuita sitä mukaan, kun kapasiteettia lisätään. Kyllä teillä markkinoilla varmasti halutaan myydä lisää puuta, kun siellä on toimijoita, jotka sitä haluaa ostaa. Mutta se mun näkökulmani siihen asiaan on se, että se kestävä hakkuumäärä, niin se on vain yksi luku. Markkinat sen määrää sitten loppupeleissä, että miten paljon siellä hakataan. Kannattaa tuoda myös se näkökulma esiin, että mihin se puu käytetään. Että jos sillä korvataan betonia, muovia, terästä, niin se on hyvä asia kokonaisuuden kannalta. Ja toinen näkökulma on tietysti, mikä se ilmastopuoli, se on hyvin poleminen keskustelu tällä hetkellä, ja mainitsit vaalien läheisyyden ja muuta. Ja toinen on, mikä on jäänyt ehkä vähän vähemmälle huomiolle, on tämä monimuotoisuushaaste, eli kuudes sukupuuttoaalto, josta professorit varoittelevat. Ja se täytyy vain ottaa huomioon kaikessa tässä tekemisessä. Mun mielestä siinä on se olennainen kysymys, että ilmastokysymys on globaali kysymys. Sitä pitää tarkastella globaalista perspektiivistä. Silloin kun Suomessa rakennetaan teollisuutta, niin se on hyvin tehokasta. Se on uutta teknologiaa. Siinä hiilidioksidipäästöt ovat pienet. Kun markkina on kuitenkin se, mikä se on, kasvava markkina, niin johonkin sitä kapasiteettia rakennetaan. Ilmaston kannalta on tietenkin parempi, että sitä rakennetaan sellaisiin paikkoihin, jossa näistä asioista pidetään huolta. Sen sijaan, kun jos nyt ääripäänä mietitään, niin jos se rakennettaisiin vaikkapa Indonesiaan, niin toki sen ilmastovaikutukset olisivat merkittävästi negatiiviset. Mutta on puolueita, jotka haluavat, että hakkuita ei lisätä. Mitä se tarkoittaisi metsäteollisuudelle, joka on tietysti tärkeä vientiteollisuus? No sellaiset puheet on tietenkin vahingollisia. Kyllä meillä on edelleen mahdollisuus pitää metsäteollisuus kasvussa tässä maassa. Ja siellä on tietysti sitä poistuvaa kapasiteettia ja tulee tehokkaampia tehtaita, niin tämä kombinaatio niin täytyy ottaa myös huomioon tässä. No Timo, sitten sijoittajan näkökulmasta, minkälaiset nämä suomalaiset pörssiin listautuneet metsäyhtiöt ovat sijoittajalle? No itse kyllä katson niitä hyvinkin mielenkiinnolla, koska niin kuin sanottu, niin taseet ei ollut koskaan yhtä vahvoja. Kannattavuus ei ole ikinä ollut tällä tasolla sitten. Tämä on huomioon, että paljon tuosta tuloksesta tehdään tällä hetkellä sellulla, mutta uutta merkittävää kapasiteettia ei muutamaan vuoteen ole kuitenkaan tulossa, vaikka tänään aloitettaisiin rakentaa. Siinä pari vuotta joka tapauksessa menee, niin todennäköisesti hyvä kannattavuus säilyy, mikäli ei tapahdu jotain yllättävää romahdusta kysynnässä. Mehän ei tiedetä tietysti, että mitä käy mahdollisten kauppasodan takia vaikka Kiinassa, että tällä hetkellä selluvarastot on hyvin korkealla tasolla. Siitä huolimatta selluhinta ei kuitenkaan ihan kauheasti ole tippunut. Ollaan kuitenkin lähellä edelleen ennätystasoja. Minä sanoisin, että pitkällä tähtäimellä suomalainen metsäteollisuus on kyllä osta niin kuin pitkään salkkuun. Tokihan nyt eletään sitä suhdannehuippua, että pitää nyt olla tarkkana, että millä aikajänteellä on mukana ja muuta.
Yksi mielenkiintoinen asia on yritystuet, josta poliitikot myös tykkäävät vääntää kättä. Metsäyhtiöt ovat Suomessa merkittäviä yritystukien saajia. Kauppalehden viime viikolla julkaisemasta yritystukiselvityksestä ilmenee, että esimerkiksi Metsä Group sai vuosina 2015-2017 40 miljoonaa euroa ja UPM 10-23 miljoonaa suoraa rahallista tukea valtiolta. Jos yksityisillä firmoilla menee niin hyvin, niin mihin he tarvitsevat tällaista tukea? No ei kai yritystuissa lähtökohtaisesti olisi mitään järkeä, jollei ne palvelisi joko yhteiskunnallista funktiota jostain näkökulmasta tai sitten niin, että kaveri naapurimaassa antaa tuet ja sen takia menetät bisneksen, joka sulle kuitenkin olisi kannattavaa vielä, vaikka ne tuet myönnätkin. Eli sitä ei kannata naapurimaalle sen takia menettää. Kannattaa myöskin muistaa, että sellutehtaissa tuotettu bioenergia on ainoa uusiutuvan energian muoto, jota ei tueta. Kiitoksia, Markkinaraati. Me herkällä korvalla kuuntelemme sitten, mitä poliitikot puhuvat meidän metsistä tässä tulevan viikkojen aikana. Ja kohta on vuorossa vielä viikon markkinakatsaus. Viikon markkinakatsauksen aika. Terve Lassi. Huomenta. Mitä markkinoilla on tapahtunut? No viikko alkoi osakemarkkinoilla vähän ehkä vaihtelevasti, tai sanotaan, että alkoi ihan hyvin. Helsingin pörssi muun muassa kävi yli 10 000 pisteessä, tuli sitten alaspäin, mutta isoin uutinen tällä viikolla on ehdottomasti ollut korkoliike, eli korot on tullut alas sekä Yhdysvalloissa että Euroopassa, ja nyt ollaan muun muassa taas siinä tilanteessa, että Saksan valtionlainat, 10-vuotiset valtionlainat on käytännössä nollassa, eli jos Saksalle haluaa tässä kohtaa 10 vuodeksi rahaa lainata, niin saa ruhtinaaliset 0,05% vuotuista tuottoa. No, Yhdysvaltain keskuspankki piti kuluvalla viikolla jälkeen kokouksen. Mikä on ylipäätään keskuspankkien rooli ja vaikutus markkinoihin? No, keskuspankkien rooli on aina iso. Ehkä tänä vuonna se on ollut korostetun iso, että nyt niin kuin talouskehityksen ja näiden poliittisten riskien seurauksena nimenomaan, että Yhdysvaltain keskuspankkia on paljon seurattu. Ja se johtuu siitä, että siellä on lähdetty rahapolitiikkaa kiristämään hyvän talouskehityksen seurauksena tuossa muutama vuosi sitten. Ja nyt sitten, kun talouskehitys on heikentynyt tuossa loppuvuodesta ja alkuvuodesta, niin sijoittajat on odottaneet, että keskuspankki lähtee taas vähän keventämään ja sitä kautta helpottamaan talouskehitystä. Eli millä tavalla keskuspankit vaikuttavat sitten tähän talouskehitykseen? Joo, no se perinteisin keino on nimenomaan ohjauskorko, jolla keskuspankit lainaa esimerkiksi liikepankeille rahaa. Nyt finanssikriisin jälkeen se on jäänyt vähän paitsioon sitä kautta, että korot on jo painettu nollaan. Tavallaan sitä kautta ei ole enää voitu elvyttää, ja sitten on tuotu muita keinoja, jotka on esimerkiksi näitä valtionlainojen osto-ohjelmia. Eli sitä kautta on tuotu rahaa talouteen. Ja sitten ehkä yksi keino vielä on se, että on pyritty tavallaan, keskuspankit pyrkii entistä enemmän kertomaan siitä, että miten sitä tulevaa rahapolitiikkaa käytetään, ja sitä kautta niin kuin tuomaan markkinoille sitten varmuutta. No, katseet kohdistuivat tuonne Fedin, Yhdysvaltojen keskuspankkiin. Mitä siellä kokouksessa nyt päätettiin? Tiistai- ja keskiviikon kokouksessa niin tähän ohjauskorkoon ei koskettu, se oli itse asiassa aika odotettua, mutta se mitä keskuspankki nyt sitten teki, niin oli nimenomaan tämä, että ne kertoi, että toisin kuin vielä alkuvuodesta ajattelivat nostamansa korkoa kertaalleen tänä vuonna, niin nyt sitä muutettiin niin, että korkoja ei todennäköisesti enää tämän vuoden aikana nosteta. Ja sitä kautta keskuspankki halusi tuoda markkinoille ja sijoittajille ehkä varmuutta siitä, että rahapolitiikkaa ei tällaisessa niin kuin vähän häilyvässä taloustilanteessa nyt lähdetä kiristämään, ja sitä kautta pyrkii sitten vähän stimuloimaan tätä talouskasvua. Sitten tiedetään, että Donald Trump on oman tien kulkija ja on sättinyt muun muassa keskuspankkia kovinkin sanoin tuolla Twitterissä. Taipuiko ikään kuin keskuspankki, joka pitäisi olla aika erillä siitä poliittisesta vallasta, niin nyt No nythän keskuspankki on tavallaan toiminut just niin kuin Trump on toivonut, että korkoja ei ole enää nostettu, ja keskuspankki kyllä itse sanoo olevansa todella hyvin niin kuin itsenäinen ja tekemänsä päätökset täysin itsenäisesti ilman Trumpia. Kyllä mä siihen osittain uskonkin, en mä usko, että ne Trumpin takia päätöksiä tekee, mutta kyllähän tässä väistämättä niin kuin sijoittajat kyselee, että onko se itsenäisyys enää ihan samaa kuin se on joskus aikanaan ollut. Niin, yleensä sanotaan, että asiat on siltä, miltä ne sitten näyttää. No, mitä johtopäätöksiä nyt esimerkiksi tästä Fedin liikkeestä ja ylipäätään voidaan vetää? No, osakemarkkinoilla reaktio oli vähän semmoinen, tai sitä haettiin alkuun, ensin mentiin ylöspäin, sitten tultiin vähän alaspäin, mutta eilen oli aika vahva päivä, että kyllä tämä osakemarkkinoiden mielestä kuitenkin oli tavallaan hyvä päätös. Koroissa liike oli aika selvä, ne tuli Yhdysvalloissa alas, myöskin Euroopassa sitten sen perässä alas, ja kyllä tämä niin kuin
tulevaisuudessa korkomarkkinoille tarkoittaa yhä enemmän sitä, että vaikea nähdä, että korot tästä kauhean nopeasti nousee, ja se on sitten taas sijoittajan näkökulmasta tietysti siinä mielessä huono juttu, että siitä vähäriskisestä sijoituksesta ei oikein vieläkään mitään tuottoa saada, ja jos tuottoa meinaa jostain hakea, niin riskiä pitää myöskin sitten jonkun verran ottaa. Kiitoksia Lassi. Kiitos. Tässä oli tämän viikon markkinakatsaus.